Yeah. Hyvät naiset ja herrat, ensimmäinen vlogi suomeksi. Yes sir, now it's my time. Simonin edisputenkku. Sorry, mä totuin. Se ei vaan fitski bro. Eiks tiedä mikä puuki nyt? Porukka pystyy olemaan normaalina sen. Cortizos. Tizos, onfu, pliso. Näitä koko Cortez-träkki. Housut, huppari, pipo, mitä muut? Ei oo kengä. Ei oo kengä bro. New Balance. Shit. Jengillä on vähän Air Maxia. Nike Stussy Collab. Cortez. Sit mulla on perus. Mut joo, me mennään shoppailee vähän tohon vieressä kaupunkiin. Kattoo mitä kauppoja siellä on. Käydään safkaa, you know the basic stuff. Eilen me oltiin Krakovassa. Jos ette oo vielä tsekannut, niin käykää kattoo edellinen vlogi. Is worth it. And Jean-Paul. Venä, pari mulle. Nopea, tja. Crazy. Crazy state. Let's go. Ota se kamera ei. Vähän sateinen keli. Vähän viileä. Siinä on meidän GLC. Otetaan nopea sisään, you know. Otit sä avaimet, bro? Ei, tuu. No niin, meidän GLCs nyt. Tiedätte Yes, mikä sir. meininki. Ja Toimintaeteisyys 258 kilsaa. No niin, sä näet GLC-meininki. Ääni päälle nopee. Pistä Bluetooth tosta väliin. Ahaa! Copyright. Onko? Horo, mä en pilannut meininki. Venä. Yeah! Mulla on mun personal kuski, mä en oo nyt yksi kerrankin mä en oo yksi tää Puolassa. Niin. Mä käytän hyödyksi. Mä käytän hyväksi. What? Pause bro. Sää näyttää vähän masentavalta, vähän suomisää, mut eilen oli 23 astetta Krakovas. Månadskene ihan liikaa. Toka meille flyys pika. Sitä kädet ilman taas stick up. Aight, no niin, matka alkaa. I'll see you guys kohta. Nopea Celsius matkaa varten. Uusi maku, mä maistan tässä samalla. Eilen oli nokko, tänään on Celsius. Yo. Jungle vibe. Maistuu aavikko. Maistuu viidakolta. Noniin, nyt mennään matkaan. Peace. Shout out Davey! Miten viitit ees puhua, kun saatais nollaa peikkaa? Jos sä muutuin, niin mä muutuinkin. Mulla on breiketä palaa jollain 2, 3. Miks sä puhut niinku you know? Minä ja puhun niinku ne vois tehdä rauhia. Ei tiennyt kuka Davey on, mun nyt ne tietää. Ne puhuu paljon, ei oo tehnyt midi viekään. Viekin on my own shit. Jos sä haluut testaa, niin mun messis aina broskis. En mä haluu dying, mut kun ride off of my homies. Halus vaan bands, piti käydä by my lonely. Ja mun musa nokka speakers, laittaa korvat nollil. Ridannut niin kauan vuoden päästä, niin ei näe mua enää holleen. Blockstar niinku Tony Montana. Poppaa, mut en poppaa nada. Vedättiin ne mut taskut ihan mintis. Vävi antoi eri, oli vaikea katto silmiin. Roski backi linas, toinen vieki serva intis. Oh. Noniin. Sulla on vai? In the jungle pitää olla humble. Jengillä on tärkeä bisnespuhelu. LV? Ai vitsi, mä löysin LV-kengät Chicosta. Sairaat. Nää on legit oikeesti leijat. Silleen no joke. Siis for real. What? Nää on vähän leijat. Oro, what? Mulla ei oo facilities ostaa LV. Okei. Tank tops. Aina hyvä olla tank tops kesällä. Me ollaan siis Bershkassa.
Sä matchaat vähän näitten värien kanssa, hä? Mikä tää on? Onks Onks tää sama? Cortez. He ain't really doing his thing with these shoes. Joo, no mut kengät vaihtoo vaan. Mut tiedät sä? On classy. Niin, toi just bro. Ei sori tähän vittu. Bye bye. Sä löysit? Eli mä testaan näitä. Tää on hard, veli. Be honest. So. No hemmo chunky kengät. Joo, mä rakastan tätä. Mikä tää on? Voinko mä ottaa tää pois? Et. Jos sä rikot, you gotta pay for it. Ei. Inkolainen on hemmo mukava. Voit sä kävellä vähän? Juokse. Crazy. On. Pitäisikö koppaa? 40. Mulla on kyllä kenkiä vitsi. Ei haittaa yhden lisää. Loppujen lopuksi. Hiffas, nää vois olla beateri. Feikää Louis V. Feikää. I don't care though. Okei, Zulus, hajuvesi. Baccarat rouge. Doop. I'ma get that shit. Koska him. Him. Mä oon him. Him. You understand? I used to call myself a ugly you, but I'm not even an ugly you. I'm a sexy you, you understand? Got a little over the glow. Wanna acne, you understand? Mitä bro, onks tää itsepalvelukassa, eh? Ei. Lopeta. Hello? Salam alaikum. Torbę zakupową doliczamy? English please. Thank you. Kaveri, ostiks mä just talon bro? Mikä tää on? Normaal, tiedät. Ei haittaa, ei oo väliä siitä hinnasta, väliä se on se laatu, bro. Veli, tää hajuvesi katoo ku Piaru Saharalla, vaan rellisti. Tää on my type of place. Chiika miten noi sushit roikkuu. Liikkuu, bro. Rullaa tos niinku Yeah, mä oisin aidosti Japanissa. Look at the view. Go under... Mikä kuva mä saisin tästä? Yeah. Lää! Ota kokonaan. Crazy. Feel me? This is my home. Nyt mä tarvii pari IG-kuvaa, niin otetaan tietsä. Some dusty ass shoes, not gonna lie. Hän näyttää nelosilta. Te ikin catchatte mut nää jalas. Panda, eiks niin? Ampukaa mut suoraan. Nää ei voi sanoa tollasta, älä Lää. Michael Jordan. Where's the head? Where's the head? Tiedättekö te yksi äijä? Joka koulussa on se yksi äijä, joka kävelee tällä. Joo, toi on niin ärsyttävää. Onks mä väärä? Mitä ihmeen? Onks mä väärä? Toi ei natsaa. Tälleen. Ei bro, se tekee tälleen bro. Ei, nähdään, tiiätkö, joo, nähdään. Nää bro, sit se lähtee. Koita kävellä nopee tolleen. Ihan sillä on kiire tunnille, se menee. Ei mut kuuntele. Ollaan rehellisiä. Ja. Mitä sanoit? Et mä hakkaan sut. Et oo hakkaamassa ketään. Mä kävelen normaalisti. Sticka in. Yeah. Yeah. Twist it. Yeah. Suck it. Lack of sugar. No sä oot urheilija. You don't need that. Wanna act me, you understand? Put that in your head. I built this shit. Me, big by big, and I'll be damned if I let you take. But he's still going. I used to call myself an ugly you, He's still but going. I'm not even an ugly you. I'm a sexy you understand? Got them all up in the globe when I All act up me, in the you globe. I built this shit. Still going. Me, big by big. Sun sielussa ei oo tilaa vihalle, Saima. Löydä sun zen-tila. Sun sisäinen zen-tila. Ei oo tilaa vihalle, just näin. Find your inner peace. Yeah, leuka ylös. Jengi luulee, me ollaan ihan kilahtaneet. No niin. Kami Kimi Räikkönen Appimaa. Lapsi on terve, kun se leikkii. Milloin sä vaihdat viimeisen renkaat, Pätsä? No Crazy. soft tires, eli pitää mennä pitstopilla. Mennään hakemaan vähän safkaa, bro.
Shorty sitä ei. La ilaha illallah, a'udhu billahi minash shaitanir rahmanir rahim. Jou, miten mä saan tän lapun täältä? Ei. Oliks Simon muistutti mua? This is what brothers are made for. Noin. Mä näytän aidosti. Mä näytän silti, että mä olen menossa ryöstää pari pankkia. Kun sä tulit, täks niin? Oli 23, 24 astetta. 24 astetta. Mikä homma nimi? Mikä tää keli on? Miksi sä toit Suomen tänne? Kyllä mä otan tän mieluummin kuin Suomi. No joo, totta kai. Mut sä toit vähän tänne. Koska täällä oli just ennen kuin sä tulit. Täällä oli koko ajan 25 astetta. 23, 24. Yhtäkkiä täällä on koko ajan tämmöset 10. Sä näet jengi pystyy olla huppareilla vaivaa tällainen ohut takki, tietsä. Thanks, faktus. Mä tiedän mihin me mennään, mut mistä tää ei oo? Sorry. Ja. Hei! Mä tiedän missä me ollaan, mut ollaan rehellisiä, mulla ei hajukaan. Tattoo shop. Herä. Niin brägä. Suomi on map, venä. Ei, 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 ei. Ei, kerro nyt. Jaa. Mä teen runaway. Tuttiin tänne. Täällä on hyvä viba. Näkyy futista. Crazy lemonade. I got you, Brody. Thank you, boss. Ota pari jäät. Venä. Mikä tää on, bro? Venä, tää on shotti. Miks mä teen näin? Bro, mulla on reflex. Läkkäys. Ei, aloita alusta. Ei, Jack Daniel. Ei Jack Daniel. Homemade lemonade. Come on, bro. Cheers, man. Kirpe. Ooh. Give me more. That's looking kinda good. Give me more. They got me chopsticks. Dub. Natsasko toi ruoka? Hyvin. Ruoka oli bueno. Toi oli hyvä kyllä. Toi ei kyllä ollut mitään japanaista raamenia niin kuin lain, mutta for what it was, toi oli hyvä. Toi oli hyvä. Oho. Yeah. Me ollaan outside. Missä oot? Hemo transition. Boy, what the hell, boy? Mulla on the best gritty. Best gritty in the game. Hold on. Hold this. Niin lapsia ei. Jos joku näkee, bro, mä en tunne sua. Ei vitsi, tonne suuntaan. Ça va? T'as dit quoi, wesh? Eh? Ouais, ça va, tranquille, mon gars. Jaa. Jaa. Mis mun tissot PRX? Mä tarvin. Some dusty ass watches. Himas back. Wagu. Bro. Nyt. Me otetaan easy hetki, mennään salille. Kos me ei läkätä, me ei räpkäpätä. Me ei G-checkata, ei edes läpällä. Salille ja sitten me tehdään varmaan illalla jotain safkaa. En mä tiedä tehdä. Ai, mun pitää tehdä pikku haul. Yeah, my hair f***ed up. Ai niitä on suomeksi. Mä teen skidi... lauatkaa mun hiukset, mulla oli lätsä koko päivä, hemo potta. Aito Aasalainen. Mä teen skidi toi, mikä tää on?
haul. Perus. Ihan chilli. Nää housut. Straight leg, verkkarit. Sitten mä tein yks vähän crazy statement. Pistää jalkaa. Yeah! Nää on chillit. That's about it. En mä ostanut oikein mitään muut. I'm happy with it. Kerrankin mulla on joku ketä ajaa, mä jaksa ajaa nyt. Väsyttää niin paljon. Mut väsymys ei gonna stop me and Simon. Yep. Cause we finna work. Yep. Mitä tänään luvassa salilla? Mitä sä teet? Yläkroppaa? Yläkroppaa, rinta, hauis. Käydään kaupassa sen jälkeen. Illalla mitä tehdään? Fast and Furious? Joo. Mikä päivä tänään? Jengi on oirannut, tää on ihan täynnä tää mesta. Mä en edes pääs tekemään mun jalkajuttua. Upper body it is. Näet vähän haukka. Yeah. Ostettiin paljon ne maksaa? Pari ege. 2 € protskut. Salin jälkeen. Let's try. Salted caramel maku, hei. Viikset. Jakaa. Tuo on vähän hyvä, hä? Mä en pysty oikein juomaan, mulla on vähän kamaa, mutta... Mennään. Give me mu. Me otettiin nyt joku ihan brägä lohi. Missä on vitsisti ruoaa toiminut, pitää katsoa jotain nakkeja. Roidioks, mitä nakkeja sä katot? Salapitikka. Mitä? Mulla on zippi. Kenen zippi? Mä en tiedä vielä. Tässä on mies työssä. Tää on vähän tyhmää, et ei voi pakkoa. Ennen kuin sä oot hoitanut kaikki. Jos sun tää laittaa Joo, yksi totta. tähän, nyt tää Tuo täytyy täytyy tulla. niin nopea. Tuo on vähän puola meininki tehdä. Jaa! Mitä mä näen? Voit sä ottaa äkkiä, mä voin sanoa tän loppuun. Nopea bro. Jaa, mitä mä näen? 208 €. Niin huono juttu. Tuonko takia mun kirja? 147, joka on 50. 50 me stäkättiin pari pihviä, lohta, kaiken maailman hedelmiä, perunoita. Sanotaan näin, että Suomesta olisi maksanut tuplasti, triplasti. Home. Kokkauskeissi. Salmon. Sitten perunoit. Mitä missä ne on? Tässä. Lohta ja perunoita. I'm in the... Kyllä tää on vähän hyvä. Pakko sanoa. Give me more. Ei. Sonsi. Jengi alkaa vähän pelaa, chillailee. Mut hei, eka video suomeksi. Jos natsas, niin let me know in the comments, tiiäts. Jos mun pitää tehdä lisää suomalaisia vlogeja, niin let me know. Sanotaan näin, että jos tää video boomaa, niin mä alan tekee vähän suomeksi videoita. Joten pistäkää tää boomaa, jos te aloitte suomeksi videoita. Jos mä tiedän, että suuri osa mun katsojista on suomalaisia, niin miksei vaan suomeksi videoita loppujen lopuksi. Mutta ei mitään. Räjättäkää tykkäysnappi, jos ootte uusia. Tilatkaa kanava. Mä en osaa tehdä tätä suomeksi. Te hiffaatte. Anyway, enough yapping. We out. Peace.